Haasta uskomusta, strategiamme on hyvä. Tuntuuko, että strategiamme on hyvä, mutta kasvu ei silti vastaa odotuksia? Hyvä strategia näkyy konkreettisina tuloksina. Jos kasvu ja kannattavuus eivät ole tavoitteiden mukaisia, on syytä kysyä, onko strategia todella niin hyvä kuin uskomme. Yksi tapa testata strategian paikkaansa pitävyyttä on pohtia, Vahvistaako se kilpailuetua? Näkyykö se arjessa? Johtaako se konkreettisiin tuloksiin? Mitä jos ottaisit koko porukan miettimään muutamassa tiiviissä kokouksessa, edetäänkö me riittävän hyvin? Pureeko meidän tapa toimia riittävän hyvin kasvuun? Voidaanko toimia toisin? Voit yllättyä lopputuloksesta ja sen merkityksestä.